tervetuloa seuraamaan mun videota. Tänään puhutaan vähän kuvan käsittelystä ja mitä se tarkoittaa. Kuvan käsittelyssä yhteinen päämäärä on varmasti parantaa sitä kuvaa teknisesti tai tyylillisesti. Kuvan käsittelytapoja on todella paljon erilaisia, mitä tämä digitalisaatio on mahdollistanut. Eli toinen ääripää voisi olla tällaiset niinku filterit, mitä käyttää mobiililaitteessa. Ja sitten on tällaisia raakakuvan käsittelyjä tietokoneella tai sitten ihan tällaisia kuvamanipulaatioita, missä yhdistää paljon eri kuvia. Mitään erityisiä kivenkirjoittuja sääntöjä kuvakäsittelyä ei ole, mutta jos sä kuvat jollekin asiakkaalle, niin se asiakas oikeastaan määrittää sen tyylin. Myös kuvaustilanne ja kuvaustapa määrittää sen, mitä mä käsittelen kuvia. Eli onko mä ottanut sen luonnonvalossa vai onko mä käyttänyt siellä jotain vaikka 4 salamaa. Mä otan tuon muutaman esimerkkikuvan ja mä oon editoinut tällä tietokoneella. Ja lähdetään katsoa, että minkälaisia filtreitä me saadaan noista puhelimen äpeistä. Ja saadaanko me vastaavallaista tulosta? No niin, nyt mulla on täällä muutama esimerkkikuva. Ja lähdetään tästä liikenteeseen, eli avataan toi toho. Ja lähdetään kokeilemaan sellaisella ohjelmalla kuin VSCO. Missä se olikaan? Tossa se oli. Ja mä oon ladannut tän kuvan jo tänne valmiiksi. Eli valitaan tosta toi noin ja sitten lähdetään muokkaamaan tätä silleen ja katsotaan, että minkä näköinen me saadaan tästä. Et yritetään mennä mahdollisimman lähelle niin kuin jäljitellä tuota kuvaa, minkä mä oon editoinut Lightroomilla. Ja lähdetään kokeilemaan noita filtreitä, valmiita filtreitä, että osuuko niistä joku tosi lähelle. Tässä on näitä todella makeita mustavalkofilttereitä. Nyt me haetaan tuollaista värillistä. No toihan näyttää jo aika kivalta ja noi sävyt on aika lähelle samat. Joo, no tossa me nähtiinkin aika nopea, että me voitais lähteä tuolla C1 liikenteeseen. Tässä ehkä se merkittävin ero on nyt tässä kuvassa se, että tämä talon seinä, mikä on tollanen, tekee tollasen kivaa fiiliksi tähän kuvaan, niin se on liian vaalea tässä editoitavassa kuvassa. Ja lähdetään katsoa näitä säätimiä täältä. Eli täällä on tällaisia liukusäätimiä, millä voit korjata valotusta tai sitten esimerkiksi suoristaa, rajata, jolla X, Y-akselilla korjata, terävöittää. Me huomataan, että tässä talon seinässä on nämä huippuvalot, eli highlightsit. Niin mä menen tuohon highlights-asetukseen. Ja sitten kun mä lähden vetämään tätä tänne plussalle, tätä highlight-säätöön, niin se tavallaan pyrkii palauttamaan noita, tummentamaan noita highlightteja. Ja me nähdään tässä vaikutus tässä. Eli mennään ihan tuonne tappiin asti. Siltikään meillä toi ei ole niin tollanen täyteläinen toi talon seinä kuin tässä tietokoneella editoidussa kuvassa. Kokeillaan saataisiko saturaatiolla vähän sellaista potkua sinne. Ei oikein saada hyvän näköistä, koska sitten tämä saturaatiotoiminto vaikuttaa myös tänne. Niin me sitä ei niin paljon kaivata. Okei. Me päästiin tällä ohjelmalla tälleen suht nopeasti mun mielestä todella hyvää tulokseen. Eli nyt me päästiin tähän valmilla filterillä. Sitten me ihan vähän fiksattiin sitä. Todella nopeasti saatiin todella hyvä kuva. Okei. Sitten me vaihdetaan sovellusta. Ja me otetaan tää kuva tästä seuraavaksi. Mä oon lisännyt tuohon tollasen pienen tekstin. Ja se katsotaan seuraavaksi tollaisella appilla kuin Snapseed. Lähdetään kattoo. Aloitetaan tuolla kuvan säädöllä. Laitetaan tosta noita säätöjä. Ja kirkkautta voitais ehkä snadisti tiputtaa. Sitten tulee vähän sellainen tunnelmallisempi siitä kuvasta. Sitten laittaa
tuosta vähän kontrastia lisää. Valokohdat on... Otaks valokohtia ihan vähän alaspäin? Noin. Ja varjokohtiakin vähän enemmän tukkoa. Monesti kuulee sellaisen editointityylin, mihin on törmännyt, että hei, et ootko avannut varjoja, jne. Totta kai se on oikeastaan hyvä sitten, että jos sulla on hyvä järjestelmäkamera, millä sä saat paljon niinku sitä, tai sulla on sellainen kenna, mikä tuottaa tosi hyvän dynamiikan, niin kyllä sun kannattaa sitä hyödyntää. No nyt me ollaan saatu mun mielestä toi valotus aika lähelle. Sitten laittaa tosta jees, hyväksy. Täällä on itse asiassa nämä käyrät, mitä mä oon niinku kaivannut näihin applikaatioihin. Tosta vähän tota keskialueen kontrastia. Ihan vähän nostaa noita mustia. Vautsi, nyt me ollaan aika lähellä. Tää vähän ylemmäs tosta noin. Toi valo se pää kumminkin jossain tossa ehkä. Sitten mennään täältä tänne punaiseen. Oi joo joo, nyt näyttää hyvältä. Mä lähdin ihan kylmiltään tähän applikaatioon. Mä en tutustunut tähän aikaisemmin, koska mä en tätä aikaisemmin käyttänyt. Tässä me päästiin uskomattoman hyvään tulokseen. Mä lähdetään editoimaan tätä viimeistä kuvaa. Avataan se tohon. Ja tähän me käytetään tota Instagram-applikaatiota. Noin, tosta seuraava. Elikkä tää on nyt JPEG-versio, mikä on tallennettu siitä alkuperäisestä RAW-tiedostosta ilman minkäännäköisiä asetuksia. Lähdetään kattoo. Olisiko tähän jo tässä tosi lähelle osuvaa filtteriä. Näissä on vähän huono silleen, että nämä niinku pärjää aika monet näistä filtereistä noita highlightteja, eli noita valoisia alueita. Ja se tekee noista kuvista tai noista sävyistä tällaisia vähän tunkkaisia. Mä en henkilökohtaisesti itse tykkää. Katsotaan löytyykö täältä. Ei, toi ois makee. Joo, tässä tosi neutraalit sävyt ja tää luo tällaisen makeen kontrastin tonne tummaan päähän. Nyt jos me saatais vähän tätä otettua pois, et se ei oo ihan noin vahva. Joo. Okei, tohon me jäädään. Tää näyttää hyvältä. Sitten, mitäs me muuta tehtäis tälle kuvalle? Joo, tää piti suoristaa, koska me huomataan, että tossa toi palkki on vinosta ja mä oottanut tän kuvan vähän vinoa. Vedetään se tohon johonkin keskikohtaan. Noin. Sitten katsotaan, millä me lähdetään suoristamaan noita viivoja ja linjoja. Okei. Nyt se näyttää tosi hyvältä. Mä itse asiassa tykkään tosi paljon tästä nyt, mikä meillä on täällä Instagram-applikaatiossa, mitä me ollaan saatu aikaan. Et mä kyllä jäisin tähän, että mä en tiedä, että pystyykö me tällä applikaatiolla sävyttää tätä kuvaa sille, että tästä tulisi ehkä tällainen... Tää on aika tällainen neutraali harmaa. Täällä tää vähän sinertää ja olisiko tuossa magentaa seassa. Mutta mä luulen, että me ei täältä pystytä näihin sävyihin niin paljon vaikuttaa. Ei me tota lämpötilaakaan lähetä tosta muokkailee. Eikä oikeastaan tätä kyllästyttäkään. Joo, eli Instagramissa sä et pysty niin hirveästi vaikuttamaan noihin säätöihin, kun sä vertaat tohon aikaisempaa ohjelmaa, tuo Snapseediin.
mutta me saatiin todella hyvä tulos. Kannattaako käyttää valmiita filtreitä vai ei? Ehdottomasti kannattaa ja pienellä viilamisella saa ihmeitä aikaan. Jos haluat mennä syvemmälle kuvan käsittelyyn ja olla jonain päivänä guru, suosittelen tutustumaan perinteisiin menetelmiin. Kiitos, katsoit mun videon. Ja jos siinä oli mitään hyödyllistä, niin paina tykkää-nappia ja laita mun kanava seurantaa. Kommentteihin voi laittaa ideoita seuraaviin videoihin. Se on morjens!